kanske är unikt för den här krisen, eller åtminstone betydligt mer framträdande än i tidigare kriser, är det att hur den spred sig från den amerikanska banksektorn till, ja, kan man säga, till den globala finansmarknaden och den vägen också till den globala realekonomin. Och där kommer vi in på det här med den här så kallade skuggbanksektorn eller skuggfinanssektorn, det vill säga institutioner som sysslar med liknande verksamhet som bankerna, men som inte formellt är banker och därmed inte heller berörs av den lagstiftning och den övervakning som gäller de egentliga bankerna. Det absolut centrala här är att försöka krympa ner finansmarknaden så att den åtminstone lite bättre skulle motsvara realekonomins storlek. Ja julkinen terveydenhuolto on ehkä se, joka on nyt kaikissa kriittisimmässä tilassa, joka johtuu siitä, että meillä on rinnakkaisjärjestelmä. Meillä on myös niin sanottu yksityinen, joka on sanonut niin sanottu yksityinen, koska sekin toimii suurimmaksi osaksi verorahoilla. Me laitetaan sellaiseen koulutukseen, että missä on englannin kielen alkeet ja henkilö on asunut Englannissa monta vuotta. Ihmiset kuluttaa vaan aikaa ja on pois niin kuin tavallaan työttömyystilastoissa. Oikeusturva on erittäin heikko, koska näissä ei ole yleensä valittamisteitä. Ajatellaan, että esimerkiksi mitä nyt tapahtuu vaikka Egyptissä ja Tunisiassa, niin voisi ajatella, että noissa aika sellainen niin kuin siinä mielessä toivoa herättävää, että ihmiset kuitenkin toiminnalla on, niin kuin pystyy myös vaikuttamaan asioihin aika paljon. Ehkä ilmastokysymyksessäkin niin pitäisi enemmän laittaa toivoa just siihen, että ihmiset niin kuin kollektiivisella toiminnallaankin esimerkiksi niin oikeasti kyllä niin kuin pystyy muuttamaan ja voivat niin kuin vaikuttaa. Pienen ja ison mittakaavan ongelmat lähellä ja maailmanlaajuisesti, niin ne vaatii demokratian vahvistamista. Olisi mahdollisimman nopeasti pystyttävää sitten vahvistamaan niitä maailmanlaajuisia instituutioita, YK:ta ennen kaikkea ja sen järjestöjä, ja luomaan jonkinlainen tämmöinen niin kuin rahoituskehys sille, että näitä niin kuin sinänsä koko ajan ehkä niin kuin suuremmilta näyttäviä maailmanlaajuisia menoja pystyttäisiin todellakin rahoittamaan. Kehitysrahoitus ja sitten nämä ilmasto- ja muut ympäristöongelmat, niin ne tulee vaatimaan huomattavasti. Siinä varmaan tarvittaisiin esimerkiksi globaalia verotusta. Verotuksella pystytään ohjaamaan kaikkia kulutusta ja toimintaa. Ideana tässä nyt kuitenkin olisi, että se painopiste verotuksessa siirtyisi asteittain työn verotuksesta luonnonvarojen kulutukseen ja saastuttamiseen. Gambiassa ja siellä oli kolme kunniavierasta, Hugo Chavez, Iranin presidentti ja Kiinan delegaatio. Näille kolmelle rullattiin punaista mattoa, siis koko Afrikan unionissa ja Euroopan unioni ja Yhdysvallat. Hädintuskin päästiin kokoussaliin. Det kan man nog utan någon som helst tvekan säga, för att det som händer just nu i Europa till exempel, så är ju det att euroländernas regeringar igen en gång ställer upp och mer eller mindre villkorslöst räddar bankerna från konsekvenserna av deras egen risktagning. Och det här skapar ju naturligtvis ett prejudikat för kommande liknande situationer. Mm.